No, pitää huomenna ehtiä niitä tiivisteitä kuule. Tiivisteitä pitää meidän ehtiä kanssa, niin kisanpojan kanssa tiivisteitä. Marskin kanssa etsitään tiivisteitä. Marskin kanssa tiivisteitä etsitään. Pienin kisan kanssa etsitään. Marskin kanssa etsitään tiivisteitä, semmoinen. Tuppana tämä on. Tämä on semmoinen tuppana. Päivän marskiannos on nyt, on tässä on päivän marski, niin huppana on. Eilen oli myöhä, olako puoli yhdeksän, kunnekka tuli jo pimmeä. Olin minä, että minnekä te joutu nyt kissa? Tuli se sitten, huutelin, niin sitten tuli, jotta minä olin hiidulaitijaa kahtelematta tuolla. Pitte suoraan saunaan pötköttämään. Lämmin siellä mukava pötkötti ja ruuat siellä, niin kyllä teillä mukava on kissan pötkötti. Pienin kissa, niin hyrrykä. Marski on hyrrykkä, niin se on mukava siellä. Pötkötte, kun kissa on hyrrykkä, niin se on mukava pötkötte, kun kissa on hyrrykkä. Niin, hirmuisen mukava siellä pötkötte sitten. Niin, pienin kissa, niin, hyrrykkä, semmoisen pienin kissa, niin, marski, niin, se on semmoinen, marski on semmoinen hyrrykkä, on pikkuinen kissa. Mukava tiellä. Mukava lämpimässä sitten pötkötte pienin kissan on siellä. Niin. Pyhä päivä on. Marski on vaan touhuna. Olihan tuo päivätellä vähän pötköttelikin päivätellä, mutta aika paljon teetellä pellollakin kahteli hiiruvaisia pikkinen kissa. Niin. Sinä semmonen kuppi. Kuppasia oot sinä, jotta sinä oot. Kuppaset koko ajan on kissan mänössä. Niin. Ei temmoista aikuttaa, jos kissa jonnekin. Kohta tulloo hiirulaisen kanssa. On se temmoinen tuo meidän marski pikkinen kissan puoli. On se semmoinen huppana tämä, jotta on. On se semmoinen huppana. Niin, pikkukissa on nimeltään huppana, niin, mahdottomampiin kissa, niin, hyrrykkä. Marski on semmoinen hyrrykkä, pikkukissa, niin, se on semmoinen pyllyinen, on pikkuinen kissan poika, pikkuinen kissan. Hyrrykkä. Marski on semmoinen hyrrykkä. Niin. Oletko teillä vielä joku hiirulainen? Niin nää oot niitä kantana kohta. Hiirulaiset loppuu, kun kissa kantaa hiiruvaajia. Mahdottomasti kantaa kissa hiiruvaajia. Pikkinen kissa. Sinä semmoinen tuppana oot kyllä. Sinä oot semmoinen kisan tuppana. Pyllynen on kita pyllynen on pikkinen kisan poika. Niin. Mahdottomampiin kissa on. Marski on mahdottomampiin kissa. Hirmuisen pikkuinen. Niin. Semmoinen huppana on se. Huppasoja kahdella hiiruvaisia tiellä. Nyt on teillä nyt tämmönen, tämmöisessä paikassa nyt on ja kahtelen. On teillä ainakin muuta, on ne ainakin hiiruvaisia. Hiirulaisia on ainakin. Muuten on kehumista tässä paikassa, mutta hiirulaisia on kyllä. Niitä on saana kyllä katella ihan vappatissuna katella kiittää hiiruvaisia. Pieniä hiiruvaisia, pikkinen kissa, niin, se on semmoinen huppana, ui, jalakamainen,
Jalakakulla mennä. Niin. Jalaka mennä. Niin, marski on. Niin se on semmoinen. Kuppana, ukko se on semmoinen. Tuppana, niin. Lylkkyyn tulee jo vähäti jo. Vähän se jo lylkkyyn tullut. Marski, niin. Pikkuinen kisan poika semmoinen. Tuppana. Mukava tiellä tuppasta nyt tällä pellolla. Aika mukavasti tuo aika männä. Ei tule aika pitkä, kun tällä tuppassa on niin. Hiirulaisten pelissä niin aika männä. Loppujen lopuksi aika mukavasti tiellä. Niin. Pienillä kissa. Hyrrykällä. Niin. Pienellä hyrrykällä, kun se on semmoinen mahdottoman pie. Niin, onhan se, kun tämä on pien kissa, niin se on se. Semmoista se pienen kissan homma on, niin. Semmoiset pien häntä tuommoinen. Niin, pikkunen häntä on. Ja pikkunen mäntä on sillä ja. Käyn vaan ponssasta laitetta ovi kiinni. Kahtelin vähän ponssa tuossa. Tästä taas jatkuu kun kerkiä. Musta tullaan vielä. Ei keikka. Yksi vehen niin yksi. Käyvät Mennään päivän reissu yksi hommaan mulla. Katsotaan nyt. Huomenna en ainakaan yrittäisi saada vähän. Tarhota kassa. Mä ois voinut, en kehtaa jyrrämään käyntiin. Jääpkö se marski sinne istumaan vai minne kätinä? Tulee tänne, lähtään tuppaan porukalla pötköttä. Lähtäkö kissa pötköttä? Ja kun se marski lähtis pötköttä? Kissan poika, joko se lähtis pötköttä? Hyrry. Ja kun se hyrrykkä lähtis pötköttä. Niin, joko nää lähtis pötköttä. Ei sitä vielä malttais, jos olisi. Joku vielä hiirulainen olisi, niin minä ottaisin sen hiirulaisen. Ja mielissään on kansan marski hirmupii. Mielissään on pikkukissa. Pienit kissat semmoisia, ne on aina mielissään. Nämä pienit kissat semmoisia. Marski on mielissä nyt. Hyrrykkä semmoinen. Mahottomampiin kissa on se. Marski, pikkuinen huppana. Sitä pitää huppaista aina. Huppaista ja mielissään olla sitten aina. Välillä aina olla mielissään ja sitten aina huppaista. Ja sitten olla mielissä ja sitten huppaista. Tuossa. Sitten taas olla mielissä, niin pienen kissan hyllykän, kun se on semmoinen mahdottoman mukava kissa. No pitäisiköhän lähteä hiiru, mitä hän tässä nyt teki? Vähän on vielä mielissä, vähän pikkusen vielä on mielussa. Pikkusen vielä mielussa on kissan poika. Niin, hyllykkä semmoinen. Pikkuinen kissa, kutkuttaako te tuolta leuvan alta? Kutkuttaa pientä kissa. Tuolta kutkuttaa, niin. Sisällä ravehi sitten, kun saa siellä energiaa. Juosta saa syömässä kyllyvästä juosta ja katsella hiirulaisia niitä. Mennään sitä energiaa pallaa mukavasti täällä ja kissa aina. Kissa on täynnä aamusta iltaan, kissa täynnä virto. Sitä ei kyllä virta lopu tästä pohjasta. Tullaan sähkökatkokseen, mutta marskista ei virta lopu. Sitä kyllä kuule riittää, kiitän pohjat. Riittää virtoa mahdottoman pienissä kissassa, riittää virtoa kyllä. Vaikka ruppais valtakunnan verkkoon myömmään virtoa marskista, niin sähkösopimus. Marskin virtoon myötäs, niin monta mökkiä lämpi.
Marskissa niin paljon virtoa. Pienessä kissas, hyrrykäs. Hännässäkin virtoa on, kun se vispoo tuo pikkisen kissan pikkuinen häntä. Mäntä vispoo pienellä kissalla, niin se tekee jo vielä vähän mielissä. Niin, se on semmoinen tuppana. Tuppa, se on häntinen siinä, niin on se mahdottoman mukavaa touhua tämä, niin. Entä sitten marski, kun tullaa lunta? Sitten oltava uunin piällä pötkötettävä, pienin kissa. Oltava sitten uunin piällä pitää pienin kissan sitten pötkötte marskin, hyrrykän, mahdottoman pienin kissa, tuppos kissan pohja. Niin, hännänpiä vähän vippasoo, hännänpiä vippasoo, mitähän tässä nyt vielä iltasella tässä jotain mukavaa tekemistä pienille kissalle, marskille, hyrrykän. Muruse on tuvassa pötköttänyt. Nyt et elää noin kauan, elää oo pellolla, kun eilen kävin huutelemassa, ei näkynäkään iltatella. Ei malttana perhana, niin jännät paikat oli hiirulaisen kanssa, en lähtenä. On tuohon tuo huutava, mutta en lähtenä. En jaksa, en kehana lähteä, piti ihan olla ihan pitkään. Pimmessä juttelee. Kulukoon niitä hiiruvaajia pienille kissalle, hyrrykälle, mahdottoman pienille kissalle, tuppos kissan puolelle, töppöselle. Onko se kissa on töppönen? Onko te töppönen, kitan poika? Nukuttaisikin, mutta pitäisi vielä katella hiiruvaajia. Se olisi joku edes hiirulainen olisi, niin minä voisin sen kopata tuossa poikkeen. Hiirulaisen voisin kopata poikkeen vielä. Hiirulaisen, pikkusen hiirulaisen vielä ottaisin poikkeen. Sinne sattuisi mukavalla paikalla olemaan. Mikä se pämpänen kyte oli? Oliko tinä pämpänen? No se pitää syyvä jo pämpänen sitten. Se pitää jo syyvä. Pienin kissan, ne on maha täytty, kun pämpäsiä syö pikkinen kissan puolelle. Tuppasoni on häntä. Häntä pieksää pienellä kissalla. Hyrrykällä. Marski on niin. Pitäisikö autotallissa käydä kahtoa? Olisiko siellä vaikka hiirulaa? Siellä saattaa olla kyllä hiirulaisiakin siellä. Mä katsot, että ei mersua, ei saa syvä hiirulaiset, niin marski kävisi vähän perään kahtamassa. Eivät nyt oli tuossa pämpänen. Olikohan tuo oli nyt pämpänen, nyt olisi pitänyt tuo kyllä sua syö. Sinä semmoinen töppänä. Ootko sinä töppöskissan pohja? Niin. Hirvikärpänen lenti tuota tuva. Nyt minä lähden tuolla. Vaikuttaisi olevan hiiruvaani. Kaivon kannelta ne muutkin kissat aina katsellut hiiruvaajia. Tästä hyvää vähän. Katella, mitä tuolla puskissa tapahtuu, ja saattaa olla hiirulaisia pienelle kissalle, marskille. Pitäisi vielä vähän katella hiirulaisia. Pienet kissat semmoisia, ne välillä on mielissään, sitten ne kahtellaan hiirulaisia. Ja vaan sinne pötköttä. Keltaiseksi on männä vaahterakki. Ja noppasti. Voi.